Terve. Ai terve. Kuka sä oot? Mä oon Nike. Vai anteeksi sattuko se? Ei. Mut ainakin mä oon. Vai kuka? No. Kling long, kling long, kling long, kling long. Apua, näistä tulee. Kerron sitten, tule. Joo. No niin. Anteeksi, jos oli vähän hiljainen, mutta tulee vaikka vähemmän. Niin, tässä on Nike. Ja tässä on kuka. No, kokeiltaan nimesi. Olen Anna-Liisa. Niin, Anna-Liisa. Anna-Liisa. Nike, Anna. Ja täällä opiskelemme vähän maasta. On vähän pyöräse. Noin. Oi. Anteeksi, jos se menee vähän joskus. No, jos te olette soittaa, niin voitte. Joo, sitä on vapautunut. Jee. Kerro, mutta ensin syöminen. Sinä saat omaa ruokasi. Siinä on reunissa vielä. Okei, minä syön. Hyvä, siellä syöt. Siellä on hiiri. Ja minä syön sitä. Olipas hyvä. Niin oli. Välitunnille. Jee. Juhu. Mä menen keino kiika, hihi. Huijasi, että mä olen